Sydämellisesti tervetullut tähän iltatilaisuuteen ja minä todella iloitsen siitä, että Jumalan armo ja rauha on seurannut tällä viikolla ja me on saatu kokea monenlaista ja meillä on ollut runsaasti myös väkeä täällä. On ollut siunattu viikko, mutta tänään meillä on palveluvuorossa nuorten palveluryhmä. Ja mä toivotetaan heidät tervetulleeksi. He esittelevät itsensä ja sitten kertovat, mitä he ovat. Ja puheen meillä on Teemu Hietala ja hän on nuorisopappi. Ja yhtyeen nimi on P4U. Mutta mä nyt puhun pojat vähän aikaa, että olkaa ihan rauhallisella mielellä, istukaa vaikka jos niin siltä tuntuu. Mulle Jumala laski sydämelle tällaiset alkusanat ja mä haluan kertoa jotain, mitä Jumala puhui keskiviikkona ja ne Raamatun kohdat, mitkä Jumala laski erityisesti vahvisti keskiviikkona, kun oltiin täällä yhdessä laulamassa ja rukoilemassa. Ja ne Raamatun kohdat löytyy Matteus 12 ja siellä kerrotaan näin. Ensin puhutaan siitä Joonaan merkistä ja siitä meille opetti Markus silloin keskiviikkona. Mä jotenkin koen, että nämä Raamatun kohdat niin kuin yhdistää kaikki, mitä täällä on opetettu. Se on se, minkä Jumala laski sydämelle, se tärkein asia. Ja sitten sanotaan, Jeesus puhuu ja opettaa. Hänen vielä puhuessaan kansalle, katso hänen äitinsä ja veljensä seisoivat ulkona, tahtoen häntä puhutella. Niin joku sanoi hänelle, katso sinun äitisi ja veljesi seisovat ulkona ja tahtovat sinua puhutella. Mutta hän vastasi ja sanoi sille, joka sen hänelle ilmoitti, kuka on minun äitini ja ketkä ovat minun veljeni. Ja hän ojensi kätensä opetuslapsensa puolen ja sanoi, katso minun äitini ja veljeni, sillä jokainen, joka tekee minun taivaallisen isän tahkon, on minun veljeni ja sisareni ja äitini. Mitä tämä tarkoittaa? Sillä jokainen, kun me vastaanotamme Jeesuksen Kristuksen sydämen, meistä tulee veljeä ja sisaria. Ja mä koen hyvin voimakkaasti, että täällä on puhuttu tästä, että uskalletaan elää todeksi se, mitä Jeesus on täällä puhunut, ottaa se vastaan. Ja mä jotenkin keskiviikkona oltiin täällä ja Jumala sanoi mulle sellaiset sanat, kenet minä lähetän. Ja antoi sydämelle, että mene ja rukoile pariskunnan puolesta. Mä koin siinä hetkessä, kun mä menin siihen tilanteeseen, olin kuulijainen, niin ystävät sanoi, että kiitos Risto, kun tulit, että he haluaisivat tulla rukoilemaan, mutta he eivät pääse tänne eteen. Siinä he kertoivat murheensa ja ensimmäiseksi he sanoi, että voiko Jeesus vielä parantaa. Siinä me saatiin rukoilla ja Markus lopulta sitten öljyllä voiteli ja se ilo tuli sydämeen. Jumala otti sen taakan, jonka me rukouksessa jätimme ja se jätettiin Jumalan hoitoon. Ja tänään rukouspalvelussa on sama juttu. Me voidaan rukoilla siellä penkeissä, me voidaan rukoilla täällä edessä. Mutta jätetään se asia, mikä sinun sydämellä on, Jumalan tieto. Ja toinen Raamatun kohta on täällä Markus 2. Ja siellä sanotaan. Ja ohi kulkeessaan hän näki Leevin Alfeuksen pojan istumassa tulliasemalla, eli siis Matteuksen. Ja sanoi hänelle ja meille tänään. Seuraa minua, niin tämä nousi
ja seurasi häntä. Ja kun hän aterioi hänen kodissaan, aterioi myös monta publikaania syntistä Jeesuksen ja hänen opetuslastensa kanssa, sillä heitä oli paljon häntä seuraamassa. Kun variseusti ja kirjanoppineet näkivät, että hän söi syntisten ja publikaanien kanssa, sanoivat hänen opetuslapsille, publikaanien ja syntisten kanssa hän syö. Ja sitten tämä jae, joka Jumala laski sydämelle. Sen kuullessaan Jeesus sanoi heille, eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. En minä ole tullut kutsumaan vanhurskaita, vaan syntisiä. Niitä me ollaan ihan jokainen. Ja siihen me tarvitaan Jeesusta. Ja viime viikolla oltiin Larsmossa rukouskonferenssissa ja siellä me saatiin olla rukouksessa ja ylistyksessä. Ja me oltiin vain 2 päivää, mutta sinne jäi meidän ystävä Lestijärveltä ja hän soitti maanantaina tällä viikolla. Ja iloissaan soitti siitä, että viimeisenä päivänä olivat jo lähteneet lähdössä pois ja hän sanoi ystäville, että hän on selkä niin kipeä, että hän on pullistunut seljässä ja kädet, että niissä ei kierrä veri. Ja siinä eräs sisar, niin kuin Andreas toisen pojan, jolla oli 5 leipää ja 2 kalaa, kukoillaan. Ja haki siihen ystäviä ympärille aina Ugandasta asti ja he rukoilivat. Mitään ei siinä sen kummemmin tapahtunut, mutta nyt tämä sisar soittaa maanantaina ja sanoo, että arvakkaa mitä Jumala teki. Hän nukkui koko yön ilman kipua ja kädet ei puutuneet. Jeesus paransi hänet. Huomenna me mennään tapaamaan häntä ja sielläkin on rukoustilanteet. Eli tänään me nuoret pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Suostukaa siis sovintoon Jumalan kanssa. Valitaan se elämä. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Hän on se, joka meitä auttaa. Hän on myös pelastaja, mutta myös parantaja. Ja tänä iltana rukoillaan ja iloitaan siitä, että saadaan olla todistamassa Jeesuksesta. Aamen. Näin tämä nousi ja seurasi häntä. Kiitos Kristo. Ja tervetuloa vain meidänkin puolesta. Me ollaan P4U. Eli lyhenne tällaisista sanoista kuin Pray for you. Rukoilemme teidän kaikkien puolesta. Ja me soitetaan tänään yhteisbiisejä. Saatte olla mukana. Sitten me soitetaan myös meidän omaa tuotantoa jonkun verran. Ja sydämellisesti tervetuloa kaikille. Aloitetaan yhteislaululla alku ja loppu. Se on numero 14 sitä biisiä.
seuraavana on meidän oma kappale. Ja esitellään tässä semmonen huikea henkilö. Ja aika moni täällä varmasti tuntee hänet. No, soitetaan.
Kiitos, kiitos. Ja seuraavaksi me pidetään pieni puheenvuoro. Ja tällä viikolla on ollut paljon kysymysmerkkejä tämänkin keikan suhteen. Meillä on myös yksi bändikäsen sairastui alkuviikosta ja ei nyt päässyt tulemaan soittamaan, mutta ihmeellistä johdatusta niin saatiin sitten vielä tänään saatiin ilona meitä soittamaan sitten, niin, että näin se hommat lutviutuu. Kiitos. Kiitos Eerolle ja kiitos Ilona. Ja nyt Eero pitää. Hyvä, kiitoksia. Tosiaan, niin kuin Miska sanoi, niin meidän pianisti Henna on valitettavasti sairastunut ja hän ei päässyt tänään meidän kanssa tänne soittamaan, mutta meillä oli todistus puheenvuorolle varattiin aikaa ja tänään sitten Henna kirjoitti meille pienen tekstin, mikä voitaisiin täällä, jos tarvetta on, niin lukea täällä lavalla ja luin sen läpi ja se oli sen verran hyvä teksti, että olisi sääli, jos se jäisi lukematta, niin luen sen teille. Eli tämä on Herra antanut Hennalle, meidän pianistille, tällaisen aiheen ja tällaiset sanat puheen muodossa. Kuuluuko? No. Hyvä. Eli aarteet on tosiaan aiheena. Jeesus puhuu vuorisaarnassaan Jumalasta ja mammonasta sekä hänen huolenpidostaan. Hän kehottaa Matteuksen 6. luvussa kokoamaan itselleen aarteita taivaaseen ja olemaan murehtimatta, samalla luvaten pitää meistä huolen. Aarteet maan päälle. Aarteet taivaaseen. Aarre. Onko se jotain, jota suojelemme? Säilytämme tarkoin varatussa paikassa. Kenties lukon takana. Onko se jotain, josta olemme ylpeitä? Jotain, josta iloitsemme? Tai joka on meille tärkeää? Onko se näkyvää ja voiko sitä koskettaa? Vai onko se kenties jotain sisällämme, jotain näkymätöntä? Vai onko se jotain aivan muuta? Miten sinä kuvailisit aarrettasi? Erässä tapauksessa hyvistä teoista oli muodostunut aarre. Pyrkimyksestä rakastaa ja palvella lähimmäistä oli muuttunutkin suoritus, jonka lähtökohdan tilalle oli tullut jotain muuta. Pelastuksen lähtökohdaksi oli sotkeutunut kenties paloja minuudesta ja teoista, eikä hyväksynnän ja turvan kokemusten tarvetta. Nämä olivat sotkeutuneet osaksi aarretta, Jumalan lahjan armon sijaan. Pelastuksen luultiin olevan lähtöisin itsestä, ja näin pelastuksen perusaines oli jäänyt toissijaiseksi. Myös kertomus Martasta ja tämän siskosta Mariasta viittaa aiheeseen. Olemme siinä mielessä mielenkiintoinen luomus, että tahdomme tavoitella omaa järkeämme ja samaan aikaan kaipaamme kipeästi luojamme armon ääreen. Johanneksen kirjeessä 3.18 sanotaan: lapseni, älkäämme rakastako sanoin ja puheessa, vaan teoin ja totuudessa. Voidaan ajatella, että tekojen tavoittelu ei itsessään ole pahasta, vaan yleensä juuri tarpeellista, suotavaa ja välttämätöntäkin. Lähtökohdan tulee vain olla kohdallaan. Paavali kirjoittaa kirjassaan efesolaisille: armosta Jumala on teidät pelastanut antamalla teille uskon. Pelastus ei ole lähtöisin teistä, vaan se on Jumalan lahja. Se ei perustu ihmisen tekoihin, jotta ei kukaan voisi ylpeillä. Mekin olemme Jumalan tekoa, luotuja Kristuksen Jeesuksen yhteyteen, toteuttamaan niitä hyviä tekoja, joita tekemään Jumala on meidät tarkoittanut. Voimme siis ehkä todeta muodostavamme aarteen maan päälle, jos teon siemen ei nouse Jumalan yhteydestä. Joka mahdollistuu ollessamme yhteydessä Jumalaan, kuten Maria. Tämä asettui istumaan Herran jalkojen juureen ja kuunteli hänen puhettaan. Entä jos aarre taivaaseen voikin löytyä vain Jumalasta, joka kulkeutuu sitten meidän kauttamme maailmaan? Ja ehkä saamme nauttia siitä aarteesta lahjana jo täällä maan päällä.
Kiitos Henna sinne sairastuvan puolelle ja kiitos Jeesus noista kauniista sanoista, mitä hän antoi Hennalle. Seuraavana yhteislaulu Ristin luona numero 92.
Teemu saa tulla tänne. Kiitos. Mikrofonikin on oikealla korkeudella, vaikka tuo pikkuveli on noin pitkäksi päässyt. Luulen, että nyt on sen verran istuttu ikävillä puupenkeillä, että nousta hetkeksi seisomaan ja voit tehdä vaikka sellaisen, mitä meillä luterilaisissa jumalanpalveluksissa kaikki aina pelkäävät, että eihän tuo pappi keksi sellaista, että voit toivottaa siinä vieressä olevalle vaikka Herran rauhaa. Tämä on ihan oikea asia, joka kuuluu niin kuin luterilaiseenkin jumalanpalveluskaavaan, jos halutaan, mutta aina suomalaiset ei halua sitä tehdä jostain syystä. Kyllä, jos on jalat vetreytynyt, niin voit istua ja en pahastu, vaikka seisotkin. Hiljennytään hetkeksi rukoukseen ennen kuin lähdetään Raamatun sanaan. Rukoillaan. Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, kiitos sanastasi, jossa me saamme kuulla sinun äänesi ja josta saamme katsella sinun kasvojasi. Siunaa se sana, jonka kuulemme. Anna meille näkevät silmät ja kuulevat korvat. Anna pyhä henkesi, että me ottaisimme vastaan sen, mitä sinulla on meille puhuttavaa. Opeta meitä joka päivä elämään sinun sanasi mukaan ja ojentautumaan yksin sen mukaan. Kiitos Jeesus, että sinä olet tullut meitä varten ja jokaista meitä etsimään. Ylistys sinun nimellesi. Aamen. Olen, niin, jos joku ei minua tunne tai ole ennen nähnyt, minä olen Hietalan Teemu, olen kotoisin täältä Kaustiselta ja nykyisin aika uunituore ja vielä niin kuin vasta painosta tullut seurakuntapastori Kaustisen ja Ullavan Evlut-seurakunnassa. Sain pappisvihkimykseni nämä liperit kaulaan Oulun tuomiokirkossa tuossa toukokuun lopulla. Niille, joille luterilainen pappisvihkimys ei ole tuttu, niin se on kätten päälle paneminen. Piispa vihkii uudet papit kätten päälle panemisen kautta virkaansa ja viran merkkinä on esimerkiksi tämä kaulus, joka minullakin kaulassa on. Luterilaisen papin virkapuku on musta, jonka päälle puetaan valkoinen alba Jumalan palvelusta toimittaessa. Se voi ajatella, että se kuvaa sitä, kuinka vaikka me olemme niin kuin kaikki samalla viivalla ristiltä katsottuna syntisiä ja armon tarvitsijoita, niin Jumala armosta pukee meidät siihen omaan vanhurskauteensa täysin ilman meidän ansioita. Siksi minulla on tämä musta paita päällä kesäkuumalla. Kirkossa se valkoinen puku, joka papilla on päällä, peittää sen mustan ihan niin kuin Kristuksen täydellisyys peittää sinut ja minut. Olen yleensä ottanut tälleen, kun festariviikkoa eletään Kaustisella, niin jonkunlaisen aiheen festareista. Nyt en puhu, tein jotain muuta tänään, mutta sen verran sanon, että minulla on ranteessa tällainen viikkoranneke. Se annetaan sellaiselle, jolla on jotakin hommaa, esiintymistä ja tehtävää festareilla. Eli jos on vähintään 3 esiintymistä tietyllä kokoonpanolla, niin siitä hyvityksenä saa sitten viikkorannekkeen, jolla pääsee juhliin milloin vain ja vapaasti. Ja tämähän on täysin päinvastaista kuin miten taivasten valtakuntaan pääsee. Taivasten valtakuntaan pääsee nimittäin, sinne saa viikkorannekkeen ensin, täysin lahjana. Ja vasta sen jälkeen annetaan jotain tehtävää. Ja se tehtävä, mikään meidän tekomme ei ole siihen velvoite tai edellytys, että me pääsemme, vaan se annetaan meille armosta. Ja siitä armosta käsin on hyvä palvella ja kertoa eteenpäin. Niin. Kuinka kauan sinä pystyt olla hengittämättä? Miska, saanko tehdä pienen ihmiskokeen? Odota ihan hetki, mä otan sekuntikellon esille. Jos tämä sopii, ootko valmis? Joo, vedä happea. Ja nosta vaikka käsi tai hihkaisi sitten, kun on pakko ottaa happea. Älä pyöry siihen.
Ja N, Y, T, nyt. Sillä välin kun Miska pidättää hengitystään, niin kysyn toisen kysymyksen. Kuinka usein sinä rukoilet? Ehkä seurakunnan kanssa, mutta kuinka usein rukoilet yksinäsi omassa rauhassa? 17 sekuntia. Rippikouluryhmän kanssa pohdimme, että mitä tarkoittaa se sanonta, että rukous on kristityn hengittämistä? 31 sekuntia. Kiitoksia, kiitoksia. Rippikoulupojat ottivat saunojen aikaa illalla sukelluskisoja. Niissä, joo, tämä kuulostaa nyt niin kuin vaaralliselta. Minä kyllä seurasin siinä vähän niin kuin henkikurkussa ja niin pelastusrengas näin lähellä sitä toimintaa. Mutta sukelluskisoja, kuka pysyy veden alla pisimpään? Niissä voittava aika taisi olla 40 sekunnin luokkaa. Pitempään voisi koittaa, mutta se alkaa tuntua niin pahalta ja olla vähän hullu rohkeaa, että ei kannata. Jos pidättää hengitystä liian pitkään, niin parhaimmillakin norpan keuhkoilla varustettu tyyppi alkaa ennen pitkään muuttua hieman siniseksi ja sitten pyörtyy ja viimeistään sitten alkaa hengittää. Kristitty, joka ei koskaan rukoile, on kuin ihminen, joka yrittää olla hengittämättä. Miltä sinun rukouselämä näyttää? Ehkä se on kunnossa ja elävää, jos on niin hyvä, niin pidä se. Mutta jollakin taas rukoukset on jääneet vähemmälle. Voi olla, että pidemmäksi aikaa. Siihen voi olla monia syitä. Ehkä koet, että en minä osaa rukoilla. Tai että mitä minä voisin kaikkivaltialle Jumalalle sanoa, kun minä olen vaan tämmöinen. En osaa rukoilla yhtä hienoilla sanoilla tai yhtä palavasti kuin joku toinen seurakunnassa. En osaa rukoilla kielillä. Ehkä minussa on jotain vikaa. Tai ehkä tuntuu siltä, että rukouksia ei kuulla, että Jumala ei vastaa. Joskus elämän hätä tuntuu ylitse pääsemättömältä ja mietitään, että miksi tuntuu siltä, kun Jumala ei kuulisi tai näkisi. Ehkä ajattelet, että minä olen liian syntinen, liian huono, sivuun jäänyt. Jeesukselta kysyttiin, miltä hyvä rukous näyttää. Jeesuksen vastaus ei ollut mikään pitkä lista oikeanlaisia rukousasentoja, itämaisen mystisiä hengitysharjoituksia tai monimutkaisia mantroja tai joogan tapaisia poseja. Vaan sen sijaan Jeesus antoi simppelin mallin. Siis malli. Se on Isä meidän -rukous, joka on varmasti tuttu monelle. Matteuksen evankeliumin 6. luvussa ja myös Luukkaan 11. luvussa hieman eri sanoin ja eri yhteydessä Jeesus on todennäköisesti opettanut samoista asioista useitakin kertoja. Jeesus sanoo näin. Kun sinä rukoilet, mene sisälle huoneeseesi, sulje ovi ja rukoile sitten Isääsi, joka on salassa. Isäsi, joka näkee myös sen, mikä on salassa, palkitsee sinut. Rukoillessanne älkää hokeko tyhjää niin kuin pakanat, jotka kuvittelevat tulevansa kuulluiksi, kun vain latelevat sanoja. Älkää ruvetko heidän kaltaisikseen. Teidän Isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette jo ennen kuin olette häneltä pyytäneetkään. Rukoilkaa te siis näin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa.
Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme, ja anna meille velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meille velassa. Äläkä anna meidän joutua kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Näissä sanoissa on meille ikään kuin pöydälle levitettynä malli siitä, miltä hyvä rukous voi näyttää. Kun rukoilet Jeesuksen opettamalla tavalla, oli se sitten sanalleen Isä meidän -rukouksen lailla, niin kuin sitä mummut ja vaarit ja entiset sukupolvet kristittyjä ovat rukoilleet ja edelleen rukoilemme, tai sitten soveltamalla näitä samoja aiheita. Kumpi vain. Voit olla varma, että rukoilet sellaisia hyviä asioita, joita Jumala tahtoo sinulle antaa. Ja joita hän on luvannut myös kuulla. Lähdetään katsomaan vähän pala kerrallaan näitä. Pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tämä on rippikoululaisille monesti vaikeaa suomea, että mitä tarkoittaa pyhitetty. Että pyhän Jumalan sanaa opetettaisiin puhtaasti ja selkeästi, että minä ja sinä voisimme elää hänen sanansa mukaan. Jokainen tiedämme, että seurakunnissa on liikkeellä myös toisenlaista opetusta ja elämää kuin mihin Jumala sanassaan meitä ohjaa. Se on Jumalan nimen häpäisemistä. Ja on hyvä pyytää, että Jumala varjelisi meidät siltä, että me emme häpäisisi Jumalan nimeä, vaan pyhittäisimme sen. Pitäisi meidät aina oikealla tiellä, että meidän elämä, meidän sanat ja teot pyhittäisi pyhän Jumalan nimen. Sitten tulkoon sinun valtakuntasi. Siinä pyydämme, että pyhä henki vaikuttaisi meissä uskoa, kasvattaisi meitä elämään täällä ja iankaikkisuudessa Jumalan kansana. Sama voi liittää myös sen seuraavan osan. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Että Jumalan tahto murtautuisi tähän maailmaan. Jumalan valtakunta, myös se joka on tulossa, mutta se joka on jo meidän keskellämme, näkyisi ja saisi näkyä. Kuinka turvallista on rukoilla, tapahtukoon sinun tahtosi. Ja toisaalta hankalaa. Kuitenkin tiedämme, että Jumalan tahto on hyvä. Hän tahtoo sinulle ja minulle hyvää. Jeremian kirjan luvussa 29 kuulemme, minun ajatukseni ovat rauhan, eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Voimakas viesti pakkosiirtolaisuudessa olleelle kansalle, joka ajatteli, että kaikki on menetetty. Peli oli tässä. Ensimmäisessä kirjassa Timoteukselle kirjoitetaan, Jumala tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Ja edelleen Johanneksen evankeliumin 3. luvussa, Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jotta yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Jumalan tahto on hyvä. Hän tahtoo sinulle hyvää. Ja siksi hänen tahtonsa toteutumista kannattaa pyytää. Mikään paha ei voi vastustaa Jumalan tahtoa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Se ei ole pelkästään Pesola ruisvarrasta. Erään Helsingissä opiskelevan kaverini sain tänään ostamaan pussin sitä, sanoin, että kun tätä syöt, niin et muuta ruisleipää enää tarvitsekaan. Mutta jokapäiväinen leipä ei ole vain tätä. Jeesuksen aikana leipä oli vähän niin kuin meidän perunaa. Se oli pääruokaa. Sitä syötiin melkein jokaisella aterialla. Ja leipä edustaa tässä Isä meidän -rukouksessa kaikkea sitä, mitä me elääksemme tarvitsemme. Riittävää toimeentuloa, ruokaa, vettä, oikeudenmukaisuutta, rauhaa,
kaikkia niitä, mitä tarvitsemme eläksemme täällä. Kun tätä pyydämme, meidän tulee muistaa myös antaa. Meidän, joilla on liikaa, tulee muistaa myös antaa niille, joilla on liian vähän. Ja siltä, joka turvaa Jumalaan, ei puutu mitään. Niin Raamattu lupaa. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Tämä on varmaan se pyyntö, jonka kohdalla minä ainakin painotan ääntäni aina eniten. Se on minulle hyvin rakas pyyntö. Ja sellainen, mitä koen tarvitsevani usein. Minä ja sinä emme ansaitse, että Jumala kuulisi meidän pyyntöjämme. Ei meillä ole mitään meriittiä vaatia Jumalaa kuulemaan sitä, mitä me sanomme. Ja siksi voi tuntua edelleen siltä, että miten minä voisin rukoilla Jumalaa. Mutta hän antaa meille kaiken armosta. Antoi jopa oman poikansa, jotta sinä saisit kaikki syntisi anteeksi. Hän ei varmasti torju sinua. Hän ei varmasti heitä sinua pois, kun pyydät häneltä. Anna meille meidän syntimme anteeksi. Pyydä ja varmasti saat. Jeesuksen tähden. Ja älä sinäkään torju lähimmäistäsi, kun hän pyytää sinulta samaa. Laita hyvä kiertämään. Lahjaksi olette saaneet, lahjaksi antakaa, niin Jeesus sanoi. Tehdään sama myös armon kohdalla. Siihen Jeesus meitä ohjaa myös. Äläkä saata meitä kiusaukseen. Kun paha houkuttelee, se keksii ovelia keinoja. Jokaisella meistä on ehkä se tietty synti, joka eniten meitä kiusaa ja houkuttelee. Jumala ei kiusaa ketään, eikä houkuttele meitä pahaan. Mutta tässä rukouksessa pyydämme häneltä suojelusta ja varjelusta, että saatana, maailma ja oma itsekäs minämme ei pettäisi meitä. Ei johtaisi meitä väärään uskoon, epätoivoon tai muuhun pahuuteen. Ja vaikka maailman vääryys ja synti meitä ahdistaisivatkin, Jeesus sanoo, että viettelysten täytyy kyllä tulla. Vaikka ne ahdistaisivatkin meitä, niin pyydämme, että saisimme niistä kuitenkin lopulta voiton. Ja hyvä uutinen on se, että niin me saammekin. Me tulemme saamaan voiton kaikesta maailman pahuudesta. Se on varma asia. Pyydämmekin, että päästä meidät pahasta. Että Jumala päästäisi meidät pahasta. Siitä, joka vielä maailmassa vaikuttaa. Vaikka käärmeen pää, paholainen, on voitettu, niin häntä vielä ikään kuin viuhtoo. Synti vaikuttaa maailmassa. Pyydämme, että Jumala päästäisi meidät kaikesta pahasta, siitä, joka näkyy, koska hänellä on siihen valta, kaikki voima ja ainut kunnia. Hän pystyy tekemään sen kaiken, ja siksi häneltä kannattaa pyytää kaikkea tätä. Näin mahtavaa Jumalaa me saamme rukoilla. Ja kuitenkin Jeesus opettaa meille ensimmäisessä lauseessa, jonka hyppäsin yli, jotakin aika uskomatonta ja suuremmoista. Isä meidän. Tätä ei kovin moni, en keksi yhtäkään uskontoa, joka tarjoaisi jotain tällaista. Sinä saat rukoilla isää. Et jotain kaukaista ja välinpitämätöntä majesteettia tai pelottavaa diktaattoria. Saat lähestyä taivaallista isää aivan avoimesti. Jeesuksen tähden. Ja täysin ilman pelkoa. Ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä meille vakuutetaan, että me saamme rohkeasti lähestyä Jumalaa, uskoen, että hän kuulee meitä, mitä sitten pyydämmekin hänen tahtonsa mukaisesti.
Ja kun tiedämme hänen kuulevan kaikki pyyntömme, tiedämme myös, että saamme sen, mitä häneltä pyydämme. Tämän takia Isä meidän rukous on hirvittävän hyvä rukous. Kun me mietimme, no miten minä voisin rukoilla, että rukoilisin Jumalan tahdon mukaisesti. Siihen Jeesus antaa meille ohjeet. Lähesty Jumalaa. Älä lainkaan pelkää tai arkaile. Mieti, että no miten minä voin tai onko minusta siihen. Eihän minä rukoile edes kielillä tai lainkaan noin hienoilla sanoilla kuin joku toinen. Puhu Jumalallesi. Puhu hänelle, sillä hän on luonut sinut. Hän haluaa kuulla sinua. Hän tuntee sinut kokonaan. Hän tietää, mitä sinä tarvitset ennen kuin olet häneltä pyytänytkään. Ja silti hän haluaa kuulla sinulla. Sinulla, joka mietit sitä, miksi Jumala ei kuule, miksi Jumala ei vastaa, jos hän kerran haluaa kuulla, haluaa vastata. Voit olla varma siitä, että sinut kuullaan. Rukoukset eivät tipahda teltan katosta. Jumala kuulee ja näkee. Hän tietää sinun asiasi. Rippikoululaisille opetan yleensä, että Jumala vastaa rukouksiimme kolmella tavalla. Voidaan jotenkin yksinkertaistaa tämä asia kolmeen vastaukseen. Ensimmäinen on kyllä, kun pyydän häneltä jotain. Toinen vastaus on ei, toinen mahdollisuus. Ja sehän on kaikista kamalinta. Kun minä niin kovasti haluaisin jonkin asian toteutuvan ja minulla on hyvät perustelut sille, miksi näin. Mutta joskus Jumala vastaa, että ei. Mutta Jumala tietää parhaiten. Joku on sanonut hyvin, että emme saa mitä haluamme, vaan saamme sen, mitä tarvitsemme. Jumala näkee meidät ja tietää, mikä meille on parhaaksi. Silloinkin, kun hän sanoo ei, usein emme ymmärrä, miksi ei, mutta jossain vaiheessa kyllä ymmärrämme. Senkin epätietoisuuden saat jättää Jumalan eteen. Hän ei mene siitä rikki, vaikka kyselet häneltä. Mutta luota, sitten kun pääset yli siitä, luota siihen, että hän tietää ja hän näkee. Kolmas vaihtoehto, jolla Jumala vastaa, joka usein sekoittuu tähän toiseen, on ei vielä. Tähän loppuun, tähän liittyen voisin kertoa eräästä rippikoululeirin aikana sattuneesta asiasta ihan tuoreessa muistissa. Jumala on osoittanut, että hän vastaa rukouksiin, hän on läsnä ja hän toimii aivan uskomattomilla tavoilla ja antaa sen, mitä me tarvitsemme. Varsinkin kun rippikoululeirien aikana tulee monenlaista ongelmaa. Niistä rukoillaan leirijohtajaporukalla ja yhteisesti. Ja aina huomataan, että kyllä Jumala toimii, kyllä Jumala näkee. Meillä oli Ripari kakkosen viimeinen ilta. Oli ollut apuohjaajan pitämä iltahartaus. Ja kaikki oli hyvin. Tuntui, että jes, tästä tulee vielä hyvä viimeinen yö. Ja huomenna lähdetään sitten Jumalan palveluksen kautta kotiin. No, apuohjaaja, sanotaan nyt vaikka yksityisen suojan, jos hän ei ole nyt paikalla, en tiedä saisiko nimeä sanoa, keksitään hänelle valennimi, Matias. Matias huomasi vikan illan iltahartauden jälkeen leirikeskuksen avaimen pudonneen häneltä avainnauhasta. Oli jäljellä tällainen nauha ja tyhjä klipsi. Huomasin tämän, kun he olivat toisen ohjaajan kanssa pihalla tällaisessa asennossa ja menin kysymään, että mikä hätänä. Ja no, siinä oli äkkiä meitä kolme etsiä sen jälkeen, kun tämä kuultiin. On nimittäin niin, että jos jollain joskus mennyt avain hukkaan, niin sehän vaatii kaikkien lukkojen vaihtamista. Ja se olisi tullut aika kalliiksi. Kysyin aamulla emännältä, että
mitä se hinta maksaa, mahtaa olla. Ja en tiedä, vitsailiko hän, mutta hän sanoi, että meidän kummankaan palkat ei riittäisi. Ja no, ei me illalla sitä tiedetty, mutta pakkohan se avain oli löytää, koska jotain tämmöistä uumoilin. Koko leirikeskuksen lukot olisi pitänyt vaihtaa, kaikki uudet avaimet teettää. Ja se oli aika paha tilanne. Me haravoimme siinä 11 jälkeen illalla leirikeskuksen sorapihaa, jossa oli tuon kokoisia pikkukiviä. Ensin pelkällä ohjaajaporukalla kolmestaan pihaa ja päärakennuksen lattiaa sisältä. Sitten otimme toistakymmentä innokasta riparipoikaa siihen mukaan. Rajattiin alue, jossa sen avaimen täytyy olla. Aika ison sellaisen. Ja sitten saman tyylin kuin armeijassa etsittiin jotain rynnäkkökiväärin osaa, joka oli hukkunut metsän pohjaan, niin metrin välein tyyppi. Ja sitten käveltiin eteenpäin, tultiin toisen päähän, tehtiin sivuttain sama juttu. Et varmasti löytyy. No ei löytynyt. Päätimme, että se ei varmaan ole sitten pihalla, kyllä sen on täytynyt olla sisällä. Katsottiin kolme kertaa koko päärakennuksen lattia läpi. Kaikki 30 patiaa, jotka meillä oli, ravisteltiin, heitettiin pinoon ja otettiin taas uusi. Kolme kertaa peräkkäin. Ei missään. Missä se avain on? Yksi nuori kysyi siinä tohinnassa minulta, että Teemu, ootko sä rukoillut jo, että se löytyy? Ja kyllä me oltiin. Ja sanoin, että vähän silleen jo pieni epätoivo takaraivassa, että kyllä me ollaan. Ei ole vielä tehonnut. Oltiin juuri sinä päivänä puhuttu nimittäin rukouksesta oppitunnella, miten rukous toimii. Rukous on oikea juttu. Minulla oli vähän nyt paine siinä, että anna nyt Jeesus sen ja avaimen löytyä, että tämä on tosi noloa. Ja yksi, minulla alkoi epätoivo hiipiä pintaan ja vielä yksi toinen poika totesi tähän, kun sanoin, että ei ole vielä tehonnut, niin hän sanoi luottavasti, kyllä se voi vielä tehota. Sitten jatkettiin etsintöjä, mutta ei löydetty. Ja nuoret laitettiin nukkumaan, me jäimme vielä tutkimaan paikkoja hiljaisuuden jälkeen ja ihan tuloksetta, ei löytynyt mistään. Minä ja toinen leiriohjaaja sanoimme jo Matiakselle, että kuule, ehkä nyt on parempi mennä vaan nukkumaan. Että katsotaan aamulla mikä tilanne, etsitään vaikka silloin vielä. Ja minä olin jo luopunut toivosta. Ajattelin, että ei se, tutkimattomat ovat Herran tiet. Mutta tämä on nyt vähän kiusallista. Ajattelin, että ei löydy, ei sitten mitenkään. Kyllä se täytyy nyt olla hukassa kokonaan. Ja siinä sorapihaa haravan kanssa kuoputtanut Matias sanoi minulle, että hän menee kohta. Joo, kyllä tehdään niin, hän menee kohta. Hän sanoi myöhemmin, että hän oli päättänyt siinä, vaikka sanoi näin, että aamu saa sarastaa, mutta hän etsii sen avaimen, vaikka se olisi hänen viimeinen tekonsa. Hän etsii vaikka koko yön. Ja minä menin sisään ja pesemään hampaita ja päärakennukseen, missä minun yösijani oli. Ja ajattelin, että no niin, että mitähän mä sanon sitten kiinteistöpuolelle, että nyt kävi näin. Meni hetki. Ja yhtäkkiä sieltä päärakennuksen ovelta kuului valtava ryminä, kun joku hätäili ovelle päin. Ja täytyy olla joku nuorista, minä ajattelin. Kaikenlaista kujelua oli iltasi ollut. Ja marssin sinne ovelle aika äreissäni, mutta se olikin Matias siellä ovella. Hän tuli niin kuin 1000 Jupiterin voimalla sisällä ja se löytyi! Ja se oli koominen tilanne. Mä olin ensin niin kuin ollut aika äkäinen. Kun se avain tuotiin mun nenän eteen, niin mullakin lensi kädet ilmat. Ei, mitä? Mistä? Ja siinä me pyörittiin lattialla hetki riemuissamme. Se oli niin kuin valtava riemu, että jes, se löytyi. Se oli ollut siellä, mistä me oltiin ensin katsottu 30 hengen voimin, eikä oltu löydetty. Ja minua oli harmittanut, että kun oppitunnilla oltiin just puhuttu tosiaan siitä, että rukous toimii, rukouksiin vastataan ja Jumalalla on tahto auttaa. Niin nyt kävisi niin, että avain jäisi löytymättä rukouksista huolimatta. Mutta tämä ei ollut ei. Tämä oli ei vielä. Pienestä asiasta sikäli, mutta kuitenkin jotain arvokasta siinä opittiin.
avaimen piti löytyä Matiaksen sinnikkyyden ja periksi antamattomuuden ansiosta. Ei meidän yhteisten suunnitelmiemme johdosta, vaan sen ansiosta, että Matias halusi löytää sen ja oli päättänyt, että hän löytää sen avaimen. Siksi, että ainakin minä opin, että jos me etsimme sitä avainta, joka kuitenkin on vain tavaraa, ja raha on vain rahaa, jos me etsimme sitä avainta tuolla vimmalla, millä Matias etsi sitä, niin kuinka paljon arvokkaampi sinä olet Jumalalle, kuinka Jeesus etsii sinua. Jeesus etsii sinua ja minua paljon paljon päättäväisemmin. Jos et sinä Jeesusta vielä tunne, hän etsii sinua. Ja sinä, joka tunnet ja koet taas tehneesi väärin, olleesi liian huono, että et ole pystynyt siihen, mihin pitäisi pystyä, ja lähtenyt siksi vähän niin kuin hiljokseen karkumatkalle, Jeesus etsii sinua ja minua. Jumalan ensimmäiset sanat syntiin langenneelle ihmiselle paratiisissa olivat: missä sinä olet? Jeesus etsii sinua. Tule Jeesuksen luo. Saako hän löytää sinut? Anna hänen löytää sinut. Aamen. Pitää pitää näistä avaimista kiinni. Joo.
Valtavaa. Kiitos Jumalalle. Mä muistan, kun mä tulin uskoon, syksyllä tulee 18 vuotta ja elämä muuttui kokonaan. Se kääntyi päälaelleen. Silloin me kuljettiin Risto ja naiset. Me kokoonnuttiin kotona ja näissä seilussa ja rukoiltiin. Ja me ollaan rukoiltu sieltä asti miehiä, että he tulisivat uskoon. Ja nyt meillä on näitä. Halleluja. Ja ajattelen, me saadaan siellä kotona kokoontua ja rukoilla näin yhdessä ja sitten ollaan mukana näissä jutuissa. Jumala on ihmeellinen ja tekee ihmeitä ilman määrää ja haluaa kohdata jokaista meistä. Mä oon kiitollinen näistä nuorista ja tästä seurakunnasta ja seurakunnista, että Jumala tekee täällä Kaustisella jotain ihmeitä. Sitä me rukoillaan. Me rukoillaan tänä iltana meidän perheittemme puolesta, että he löytisivät elämän uskoa. Myös meidän sukujen puolesta. Tässä on osa meidän sukulaisia, mutta myös sisaria ja veljiä. Oho, avaimet hukassa. Niin, tähän lopputervehdykseen. Lopussa on vielä rukouspalvelu. Jos te koette sydämessä, me palvelemme tuolla. Niiden aikana veljet ja sisaret soittaa ja makkara on tuolla, mutta ollaan rukouksen hengessä ja kiitetään Jeesusta siitä, että hän on antanut meille jotain semmoista rohkeutta, että Jumala, poika Jeesus Kristus elää ja toimii edelleen. Se vapauttaa meitä, antaa sen rohkeuden olla todistajina tuolla kujilla ja aitovierillä. Kiitos Jeesus, että sä oot tänä iltana Pyhän Henkes kautta virvoittanut meitä musiikin ja laulujen ja todistusten kautta. Herra, mä pyydän, että me saadaan rukoilla tänä iltana sitä, että sinä tänä iltana vielä kohtaat tuossa rukoushetkissä ja annat sellaisen rohkeuden tulla sinun parantajasi, sinun pelastajasi käsien alle. Herra, me tahdomme siunata jokaista kuulijaa täällä ja siellä, missä ikinä tätä kuunnellaan. Nyt on pelastuksen päivä. Anna sovittaa itsesi Jumalan kanssa, niin sinä näet, että Jumala toimii sinun elämässä, antaa rohkeuden mennä eteenpäin, varjelee ja suojelee sinua kaikilla teillä. Hän on se, joka pitää meistä huoleen. Hän on se elämän leipä, mistä tänäänkin on puhuttu. Herra, me kiitämme siitä, että me saadaan jättää itsemme koko elämämme sinun suojaavin käsisi. Siunaa meitä, varjele meitä ja johdata meitä. Tee meistä rohkeita sotilaita. Puhdista meidät verelläsi, Golgatan keskimmäisellä ristillä on sovitettu meidän syntimme ja kannettu meidän sairautemme. Herra, me odotamme, että sä ilmestyt jokaisen kohdalla ja puhut sydämelle niitä asioita, joita tänään on siellä sydämellä. Herra, me tahdomme jättää kaikki taakat sinulle ja Herra, luottaa siihen, että sinun suunnitelmassa on hyvä meitä kohtaan. Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen.
Kiitoksia, Risto. Seuraavaksi lauletaan yhteislaulu, jonka aikana voi, jos haluaa, niin mennä tuonne rukouspalvelukseen. Sen jälkeen me vielä soitetaan sitten semmoista taustamusiikkia, niin senkin aikana voi sitten käydä rukouspalvelussa. Ja yhteislaulu on numero 94 on arvo suuri ihmeelle. Thank you.
Thank you.
Okay. Minä korvataan. Ei. Joo.